kalastaminen on mulle aika iso osa mun elämää. Se on ollut jostain ala-asteelta saakka semmoinen aika tärkeä. Mun hyvä kaveri, joskus muistaakseni 7. luokalla kun oltiin, niin aloitti isoisänsä avustuksella perhokalastuksen ja sitten se houkutteli mut siihen mukaan. Ja mä kirusin sitten vanhemmilta helmikuussa perhositontapaketin synttärilahjaksi. Mä ehdin varmaan 200 perhoa sitoa ennen kuin mä itse asiassa pääsin kalastamaan niillä. Oli sitonut niitä vähän vääristä materiaaleista, kun oli itse opiskellut, kun ei viittinyt mennä mihinkään kursseille. Ja sitten siellä oli pintaperhot ei kellunut ja uppoperhot oli sitten taas sidottu pintaperhomateriaaleista ja kaikkea tämmöistä. Että se oli aika vaikea se alku, että oikeastaan ihmettelen, että miten siinä lajissa on sitten viehättänyt niin paljon, että niin kuin vieläkin jaksaa sitä harrastaa. Aikaisemmin mä tykkäsin tehdä hirveästi semmosia tarkkoja hyönteisjäljitelmiä, että se oli mulle se juttu, että tiedetään mitä kala syö, niin sitten mä jäljittelen sitä ruokaa ja mä halusin tehdä sitten taas semmosia realistisia, että ihminenkin tunnistaa, että toi on just toi hyönteinen. Nyt on sitten enemmän tullut toi historiapuoli, niin klassiset lohiperhot ja tämmöisiä, mitä 1800-luvulla käytettiin. Eihän se kala sitä näe, että jos lohiperhossa on 5 kierrosta kierrettä 4 sijaan, niin ei se ole mitenkään relevanttia sen kalastuksen suhteen. Mutta sitten taas sidonnallisesti, niin se on mun mielestä mielenkiintoista haastaa itsensä siihen, että aina tekee parempaa ja parempaa jälkeä. Mä oon kyllä perhonsitojana aika semmonen kurinalainen, että mä tykkään tehdä rauhassa asioita. Et saatan sitoa samaa kisaperhoa 20 tuntia. Et se on mulle tosi tärkeää, että miltä se näyttää se perho. Jos se ei näytä mun silmään hyvältä, niin en mä sillä myöskään kalasta. Mennään kalastaan, niin se on mulle semmonen, että sinne mennään rauhoittuun. Et siinä pystyy sulkemaan kaiken muun pois mielestä. Niin kliseistä kun se onkin, niin ei se, niin se että saa kalaa, niin ei se ole siinä se iso juttu. Jos joku kaveriporukasta saa kalan, niin se riittää mulle. Meillä on aika usein ollut tapana päästää ne sitten takaisin, niin mulle ainakin tulee siitä tosi hyvä fiilis sitten, kun on saanut sen kalan, mutta ei välttämättä tarvitse sitten riistää sitä henkeä siltä, koska nykyään ruokaa saa kaupasta, niin ei se ole enää siinä se juttu, että lähdetään hakemaan ruokaa perheelle. Kilpaileminen lähti mulla oikeastaan siitä liikkeelle, että oli muutaman vuoden jo sitonut ja sitten normaalit kalastusperhot, mitä siton, niin niistä ei enää saanut niin paljon irti kuin silloin alkuvaiheessa. Pohjolan perhokalastaja-lehdessä oli semmoinen, joka numerossa oli aina kilpailu, missä kerrottiin, että mitä sidotaan ja sitten piti kaikkien lähettää sinne perho. Jostain kumman syystä luulin, että on tarpeeksi hyvä osallistumaan siihen kilpailuun ja tuli lähetettyä perho. No eihän se siellä tietenkään pärjännyt, mutta jotenkin jäi semmoinen polte siitä, että pakko saada se nimi sinne lehteen ja palkintosijoille. Ja muutaman vuoden joutui treenaamaan, mutta kyllä mä sitten muistaakseni Pohjolan perhokalastuslehden kilpailussa niin 2. vai 3. olin sitten lopulta ennen kuin se lopetettiin se kisa. Ja sen jälkeen sitten, kun ei Suomessa oikein ollut mitään tommosia kirjekilpailuja, niin tuli sitten nuo kansainväliset kilpailut ja niihin tuli läheteltyä aika paljonkin perhoja aikanaan. Scandinavian Open oli ensimmäinen, mihin osallistuin. Siitä jotenkin se lähti sitten eteenpäin kehittymään, että sitten tuli melkein kaikki kisat, mitä löysi, niin tuli niihin lähetettyä. Ja kyllä sitten tuli myöskin menestystä, että melkein kaikki kilpailut sitä Scandinavian Openia lukuun ottamatta niin on tullut jossain vaiheessa voitettua. Mulla on yleensä
eka on joku niin kuin mielikuva, että millaista perhoa mä haluan tehdä. Jos se on joku tunnettu perho, niin kyllä mä aika usein katon sitten, että mitä muut siitä on tehnyt. En nyt yritä tarkoituksella kopioida kenenkään perhoa, vaan valitsen monesta perhosta niin kuin ne jutut, mistä mä tykkään, ja sitten teen ne omalla tavalla. Sitten jos jäljitellään jotain tarkkaa, niin sitten saattaa tutkia hyönteiskirjoja esimerkiksi, niistä katsoa tavallaan sulavalinjasta perhoa, missä mikään kohta ei heti pistä silmään siitä, että ne kaikki niin kuin osat sopii yhteen. Täydellistä perhoa ei ole vielä kukaan sitonut. Ikinä ei tule valmista. Että aina pystyy kehittymään siinä hommassa.